puhelin tekee randomaisen äänen, kun mä painoin nappia. Matsukon day one. Voitko sinä sanoa hei? Okei. Kello 17.30. Uusintalo lauantaisi kello 8. Kanavasi nyt on. Päästään perukin, nää liimat ei kyssä enää. No, ne kiva oppas suuntaan, ne oli silleen hallaa. Mä olin vielä siellä lisää, jos kiva olevan näppisi jotenkin. Vois Kuumaliimaa vaan. Mulla on joku jäähyt tosta kuumaliimaa sinne darkeihin. Se on dark. Sä oot silleen... Joo. Reijannut tieksää jonnekin käden päälle suuntaan. Se jotenkin tuitunut oudossa sinä. Sitten tuli patokkoa. Käsi heiluu löytyy. Tää meidän kamerassa on vähän tämmönen... Vähän heiluu. Se ei ehkä... Voisi kaukana ostasi. Olvi. I can't believe my eyes. Nypypä niitä. Kiitos. Kelle se huusi jollekin? Voisi ehkä olla jollekin kaverille. Voisin katsoa missä mun puhelin, onko se tuossa noin. Mä olin sellainen. Se on puhelin. Mun puhelin. Puhelin, sä katos, vaikka teillä on puhelin. Heräsin yöllä, kun oli silleen Jari ja mä olin vaan, jaa. Mä oon tinkaan pyöriä. Ja vaikkas mä kiusaan. Ei se haittaa. Nyt se on pienä Pokemon. Silleen, it's fine. Mä oon tottunut, että mut kiusataan. Hei mäkin oon. Et ole mua pakataa. Ai. Orange numero. Pistää... Kuusi. Se maksimi on 400, se nyt mulla voi olla. On vaikeeta tää on tää vaikeeta mukaan. Sanoin ihminen, joka eilen ei jaksanut tehdä hittoja. Joutuu tehdä sitä aamulla. Mä en odota tehdä kittiä. Mä en odota tehdä kittiä. On vähän tärkeämpi yksilö. Tiedätkö sä... Mun käsi ei oo niin vakaa. Niin tiedätkö mun käsit löydetään näin? Tää sillä ole se meidän vlogikamera niinkö tilttuu. Läppä. Se on hyvin silleen. Tää on pelottavaa. Mä oon ikinä pelottanut. Mä oon vaan laittanut sen uudin Mä oon aina vastannut kouluna. Mä lokasin kotaessa, mut sit meni vittu. Mä alkoi vituttaa, kun mä koko ajan unohdin sen niin valvulaavanuun. Mä melkein unohdin Hyppekonin vlogin kokonaan. Halutaanko mennä ulos vai minne? On perässä. Yksessä mä tuun täältä takaa sille. Sörkin sua sille. Vitsi mä säikäystää vittu uhista. Mä vaan näin se oli vaan hooppo. Onks noin ne vitun jonot? Hell no. Hell no. No thank you. Not worth it. Not worth it. That's for sure. That is the one thing I know. Not worth it. Jesus Christ. Miksi täällä on näitä? Mä en tiedä. Eikä tuolla on pieni, nyt täällä on toi. Sellaista. Joku vastaa mua henkisesti. Toi on kyllä kaunis porivu. Tää ystää. Mitä me tehdään?
Mä oon tullut confused. En mä tiedä. Mä pyrin mennä ylös, mutta se on niin täyttä. Niin on, Jesus Christ, toi jono. Massiivinen. Mua ei oikein kiinnosta mennä tuonne, jos toi jono kauppaan. Ei muakaan. Ei oo pyörä. Jos mennään tonne puolelle ja mennään takas alasta ulos. Mennään alasta ulos, pitää katsoa. Ulkona ehkä ei oo niin paljon meteliä, niin saa ehkä parempaa kuvausta. Mutta pitää miettiä. Niin, tai mennäänkö katsoa mitä tuolla on? Joo. Mennään kaksi katsoa vaikka mitä siellä on, sitten mennään ulos. Ulos sohvas. Oh my god, jos me mennä sohvalta istua. Eikö ne kaikki sohvat on viety? Sinne voi vaan istuskella. Voi mennä. I would rather die than drink water. Se on vähän problematic. Se on ehkä vähän problematic. Ai mä. Tähän, että sä et vitti juo vettä. Mä en juo vettä, jos muille. Hetkinen, kello on 12. Mä voitin. Tässä on vittu. Vähän niinku mielet sanomasta mitään vai en. Tuli mieleen tosta, että hetkinen, kello on 12. Vittu, mä voitin. Sieltä lensui jotain viimaa. Sä oot tän radioaktiivista. Se on mun kamera saa! No, I'm sorry. Se meidän paperi, kun sitä tarvitaan. Mä en voi pyyhkiä tähän näin. Haluatko mä pyyhin? Et sä edes pyysi valkoisella. Vittu ei se haittaa. Se on joku AliExpressin paita. Se ei haittaa. I'm sorry. Anteeksi. Ei se mitään. Accident. Radioaktiivinen kamera nyt. Mä näyttää radioa. Silloin kun mä missään vessassa, niin mä katsoin niitä vessaa vaan silleen. Siinä meni semmonen käytävä, että siinä oli ekaksi vessat. Sitten meni semmonen todella kapea käytävä. Ja taakse siinä oli semmonen pitkä rivi vessoja. Ja molemmilla puolella vessoja. Mä olin silleen, miksi? Mä en tiedä. Miksi? Miksi piti tehdä semmonen... Kun sä olet tämän idean, niin ajattelin, että se olisi hyvä. Ei ollut hyvä. Aattelee, että se on. Se oli vähän semmonen, että se menisi joku vissi kauhuelokuvaa. Tiedätkö? Bro. Sä avasit sen pari minuuttia sitten. On sulla. Mulla on vielä vähän. Mulla on täynnä tää. Ei, mulla on vielä jonkun verran, hei. Tää on Sitten kun niin sulla... Joten ei oo. Sitten kuuluu semmonen... niin kun vahingossa oli ton pohjaa. Aa. Mä tykkään miten nää meidän monsteritkin on meidän karakterissa mukana. Niin. Joo. Okei. Autistinen. Mä en muuten ikinä ole näyttänyt näille mun numeroa. Saatiin meidän numeroja aikaa sitten. Mä oon käynyt aikaa sitten jo tuolla Richardsonissa. Ja nyt me odotellaan, että me ei nukaheta kautta masennuta. Musta on maailma masentunut täällä. Ei samalla. Mä huomasin, kun molemmat oltiin silleen... Mä huomasin, että joku yritti puhua meille, mut sit kun se näki meidät, se oli vaan joo. Oikein. Mä en käsittänyt. Ja mä olin silleen... Hei, mä tunnen näitä, mutta ei vittu, onks ne jokin? Silleen... ei ehkä enää sittenkään, mä en ehkä tunne sittenkään näitä ihmisiä. Joo, se on joka, mitä vittua. Vois olla myös joku ollut mun jinxiksi. Tosiaan kauan. Jinx olisi lähelläkään tämmöisen väiseen. Jokahan eikö se pitäisi tämmöstä good smile racing. Että you know. Sitten me ollaan Shongshu. Shingshou ja Songjin. Songjun. En mä näe. Ja vittu niin mutsit näkää. Mä luen sulle, oota. Mun dysleksia ääs lukee sulle. Lavaan tutustuminen 16... Joo, mun tämmönen 16.00. Ja kisa alkaa 16.30. Pyry toinen, ei mun koni saisi. Pyry toinen. No mä tunnen 2 pyryä. Toinen mun koni vai ja toinen...
Pyry 1, Pyry 2. Niin, Pyry 2 on mun Conify ja Pyry 1 on mun Best Pro. Nyt loppu tää. Mulla on about tohon. Ja jätkä veti tän äskeisen. Katot ne opettajat täällä. Mä katson mun vanha opettaja täällä, mutta ei ollut. Mä olin silleen... Mun ala-asteen opettaja käy koneissa. Ja se on nähnyt mut kerran. Ja tuli sanoa, hei Tinka, olitko sinä siinä? Mä muistan sen kerran silleen niinku kutosella, että hei Tinka, olitko sinä täällä tapahtumassa? Kun minä mielestä näin sinut, mutta en ollut varma. Mä oon vaan ei vittu. Mä en sano sen, mä kossaan ja sen kaverit kossaa sen mun vanha opettajan. Niinku... Mä oon niin iloinen, että mä voin ihan... Mä sanoin sitä. Mä sanoin sen vitun repasta. Vittu, mä sanoin Jootra. Mä näin sulle, ei helvet. Mä olin silleen... Teekö se YouTube-tampe? Bro, mitä se ei... Mä en ole tunnistiko se tyyppi mut vai onko se kattonut joku 3 jaksoa? 3 jaksoa kattonut. Niin, se legit... Legit kattonut 3 jaksoa. Niin, ja se oli vaan olikohan toi sinne kannessa toi hahmo? Oliks toi jossain official artissa? Joo. Nyt painaa nappia. Tuu se vitun! Mä oon nyt... Taas flashannut muussa. Noin. Sä voit liimata sen. No siinä on joku random ass vetoketju. Se ei aukee, mutta sen pelissä yhdessä siinä Sexy Stream 2 se aukee. Mä skippaan striimit aina kun mä en jaksa katsoa niitä. Tässä koko ajan tapahtuu salilla jotain. Tää on nyt 3 kertaa punainen, 2 kertaa sininen ja nyt tää on uudestaan keltainen. Liikennevalot. Ei liikennevaloista oo sinistä. Mä kerran sanoin, että liikennevalot oli sinisiä. Ei sinistä. Oh. Mikku päätti tehdä oman värin. Joo. MP ensimmäinen päivä. No mä tiedä. Ei mitään erikoista. Peruskoni. Miltä tuntuu? En mä tiedä. Väsyttääkö? En mä tiedä. Mun 90% ottaa enemmän mun vastaus, en mä tiedä. Wow. Olet varmaan huomannut. En tiennytkään. Mä haluan näyttää mun Swagän sukat. Mä sain sukat. Miten coolit. Mä sain mansikasukat. Siinä on myös valkoiset. Mut mä tiesin itteni tullikaan ne. 5 € sukat. Mä en käytä noin matalia sukkia. En mäkään. Mun lyhimmät sukat on tähän asti. Sit mulla on yhdet... Näitä jos on seinät, jotkut vitun Sandria-sukat. Kuuluu millaiset random ass letit sen päästä. No ei niin vitun rumat. Mä oon tehnyt vittu, miksi se on? Ei se antaisi. Se on vittu. Oletkoonpas nähtiä? En tulli. Julius. Ka vittu ei Julius. Siis dippisukko. Osaanko kyllä me menee silloin minikoniin? Se. Joo, se oli niin akuari, kun se oli vaan lauantaina, että hei, no eikö sulla meidän kyllä vaan, jes. Nyt joo. Sentään ei ajanut vittu väärään paikkaan, kun yksi mun kaveri oli kerran niinku tuloshauska ja mua ne ajoi vittu ihan vitun väärään paikkaan, koska tulla, missä mä asun, on niinku 2 saman nimistä paikkaa, että on ihan toisaalta. Miksi? Mä en tiedä. Ja kyllä, että hei, miltä näyttää musta, mulla ei oo silmäaseita. Oot sä? Mä vaan joo. Joo, hyvin menee. Sitten menisit, kun kysyy jotain sokealla ihmiseltä. Näetkö sä ton? Joo. Joo. Joo, tietenkin mä näin ton. En kauan niinku ennen kissaa sen hukkaat näitä kossissa. Mä en oikeastaan voi hukata mitään mun kossista, koska aina mitä mulla on lippu, kuulokkeet, asu ja hanskat tuolla. Mun Black Star Lukakossissa oli muista niinku tässä vaan. Mulle tulee vaan olemaan se tämä näin ja sit ehkä näin. Hyvät konikävijät, löytötavaroita voi tulla kysymään infosta. Onks sä missannut Mikäli mitään? huomaat, että olet kadottanut jotain, Mä oon kadottanut mun kysy elämän. infosta. No mä oon Myös niin toivotaan, että löytötavarat toimitetaan infoon. Sori, mä aloin heitä miettiä, onpa kokenut silmälasit. On tossa noin. Niin on, mä näen ne. Tiedätkö vittu myös Mä hukkasin ne yhdessä kohtaa melkein. Mä otin sen kotelon jonnekin ja sitten mä onneksi huomasin sen. Bro, mä
Hyvä kun mä säikähin, kun noin mun vitsin klipit tuolla takaa napsahti auki. Mä olin vaan että mun mielestä tän jälkeen ei oo enää mitään tuolla. Mun piti hakea se vitun asia. Mä kerään ne vitun, missä on ne kaikki tiedot ja kartat ja... Ja se löytyy tuolla. En mä jaksa. Sä hakea huomenna myös. Hyvä. No varmaan huomenna. Mä tuun kohta takas. Mä karkaan jossain. Ja tällä kertaa minä jätän mun pigtailit tänne näin, koska mähän joudun ottaa tämän koko bodysuitin pois. Että pääsen vessaan. Niin Bon appetit, sä pitää pidä niille kurja sen aikaa. Joo. Mä kävin tuolla vammaisravintolassa. Mä ainakin laittaisin se mun kauspaidassa se valkoinen naru. Hemmettiin mä tulin toisen hauskaan. Se on tossa. Se on toinen. Missä otit niin pois? Flashback. On kauan niinku ennen kisaa se on kuppatyössä tuossa. Mä en oikeastaan voi sanoa. Koni mennyt. Missä se vitus? Sä oot siellä, mä katsoin toiselle suuntaan sille missä vitus sieltä kävetään. Päivä 1. MP. Mitä? Ei olekaan kiva koni. Ehkä sä oot vaan masentunut. Mennään tuonne toiselle puolelle istuskelle, kun siiska soittaa. Ei tullut voittoa. Mutta oli hauskaa. You did your best. I did my best, honey. I did my best and I cried. Almost cried. Nyt mä voin kastella mun perseen koko ajan. Mun perse ei voi. Kukaan ei tule enää näkee sitä paitsi huomenna on ehkä parempi. Toivottavasti. Silti vettyy. Joo. Me mennään kotiin, tai meille. Ja mennään Mä asun 7-8 tunnin päällä. Mulla on vittu, mulla ei niinku autolla oikein 10 tuntia takas. Mistä meitä heitetään kohta pullolla? Ajattelin, että mä oon niinkö 2 vuoden päästä 18. Lisää vittu pulloja. Heitä tänne, mun tekee mitä vaikka heitä tänne. Älä. Et sä mitään kohta Day 2. Yippee. Aamufiilikset. Mä tiedän. Tykkää mitä mun puolisokea. Nyt mä oon se sokea. Voin eilen Sä olit eilen se puolisokea, nyt mä oon se puolisokea. Me tehtiin niinku paistokauppaa. Me vaan tänään takapäin pois. Me piti olla ekaksi Bunny ja Moon Boy. Mut nyt me ollaan vaan... Nyt me ollaan vaan Kawaii Boys. Seuraava klippi ehkä mikä näette on kun me pelleillaan autossa tai kun päästiin kouluun. Ja katsotaan tätä. Mä klippasin tätä, koska se äänsä ei ole toiminut. Sillä puheella. Mä en hakkaa, mä kuuletan. Sulla pitää hankkia oma fani. Semmonen. Mulla oli se yksi. Sitten se tapahtui jotain. Normaali. Jonka mä sain oikeesti auki. Onko se, jota sä osaat oikeesti käyttää? Nähdään autossa tai kodissa. Bye bitches. Ohi. Kaunista. Iskä jätti meidät ja meidän musiikki meni sen takia. Sad. Ai, se oli ainoa. It's still good. Nothing. Mikä? Kuunnellutkaan musiikkia. No kun sä lähit ja se läppuu.
Se ei enää yhdistänyt. Nyt sä et sen sormella. Anteeksi. On sorresfreellä. Pitää edes enemmän. Mä ostin mun mekko. Hän on hieno. Hän on mun mood. Hän on minun mood. Mä jätin mun omas. Hupsa. En. Mikä se niin vitun vihaita? En. Mut niinkö... Mä tein alas jo kotiin. Tää varmaan joku sanoo, että tää näyttää vahvelta. Niin näyttää kyllä. Joo. Hän niinku arvo helkku avautuu. Otetaan sitä. Vittu, mun lippoja on ihan nyt kestää mua. Lippoil. Ei enää lippoa. Kerron vaan, jos sanotaan, että miksi joka masentaa mut siitä muuston. Jos sä oot jotain hyvältä sitten. Joo, Sit sä teet Gambling Addictionia. Mä menen ottaa mun massiin, bye. Luck. I feel like I have it. Voinko mä tunkea tän tonne kassiin? I'm sorry, sä et näytä. Kukaan ei näytä. Mä nyt seinätelinen. Mä voin laittaa mun vitun kosseja tänne. Mä saan vihdoinkin hyödyllistä. Vie heille seuraa sen. Anya Forger. I look like I look from Silver's Manuasta. Okei, mun natural hiuksia, mun ei natural hiuksia, mun at the moment hiuksilla. Pojat astumassa pienessä kirsikassa. Siellä on vielä paljon tilaa. Eli toista vielä. Tää on nyt siis Tsukasakossa ja kun mä olin eilen Mitsukakossissa. Voi vittu. Vittu, missä pori ulkoaan? Mä voin kossaa sitä mun hiuksilla. Ja mulla on tää paita ja tää takki. Joo. Vittu, tää on nyt Tsukasakossa, ei niinku TPHKsta. Eikä tietenkään ei, TPHK. Se on joku Abiusa Mitsukaa. Oi vittu, mä vähän Sillä on myös vituttaa. mystery boxi. Aika hottis. Mä näin Kaijan, mä olin silleen se on free. Mä sain tän printin eilen. Ja mä en oo mikään ylpeä siitä. Mä en aina like clothes, I hate them. Neither do I. Tässä on nyt 50. Ota ne extra. Tää on business. Mikä business? Orangino! Oh my god. The mother, no the father. Father. Mä passaan fremineitä. Hämin jää. Ai niin, oot minun tikussa niinku Arlettina. Tippukkaan Ei, kostoista. onks siellä fossiilita? Tippukkaan kostoista. Se on different fossiilita. Minä aion hankkia fremikossin heti kun jaksan. Noniin. I got the girlfriends. Lesbians. Let's go lesbians. Oh no! My baby! Kuulosti mitä mä sain. Ito. Radio. Ja mä tunnen, tiiäksä, seuraavan kerran kun näen Sanin, tää tulee meille esille. Tää on se lahja. Sani, jos sä katsot tätä vlogia ennen kuin mä annan perustettain, sä saat tän. Mun kuussa. Haluatko se? Joo. Sä sai tän. Look at my hot man. Look at my male wife. Se pääsee nyt. Se pääsee tänne. Tässä on mun nimilappu, kun mulla on kuullut se osivan. Miten tää ja mun baby. Tässä on mun miehet. I got replaced y'all. Ei, I love you more. I'm the real one, they're the fictional Joo. ones. I allow my partner to have a fictional man crushes, but I am the real one. I'm the Aina kun mä otan mun lääkkeen, niin se niinku katoo tästä maailmasta, että se on vähän hassua. Se on vähän silleen. Se on niinku häipyy. Että se vähän auttaa, mutta ei se mitään. vähän goofy.
Ei minkään supporttaan häntä. Musta se on väärinpäin kirjoitettu. Tai mikä se on väärinpäin tossa. Hänellä on hieno harttia. Mä sain tän myös pukin. Mä sain molemmat nää printit just tämmösiä eilen. Näistäkin miten mulla on täällä. Jos mä sain tuplorit sen sain. Koska niinkö mä en tarvitse tuploja. Ei vittu on Mä? Autisti muut aktiveita. Mun isä ei hyväksyis mua. Isä ei hyväksyis. Tää on tahminen viekistä sun vitsi viimasta. Ja sä eilen kaadoit siihen. Hei, tää ei onneksi tarvitse sitä viimaa. Anteeksi, Jesus Christ, jos olisi tarvinnut. Minun on ihan tuossa. Haluatko mä ottaa niinku eron? Ja mä kysyin, että mun kaveri haluaa ottaa sen kanssa. Mitä? Mä sanoin, oh. Mä en tiedä. Mä näin ainakin yhden kirkkuuden. Mä en rikonnut niitä printtejä ihan tästä. Mä rikoin nyt. Oh, freebies! I got freebies! Aika vakoi. Mulla on semmoista tässä mun puhelimessa, te ette näe sitä. Koska se on mun puhelimessa niin. My boy Risley and I got his boyfriend. Yes. Isoin flexi. Mä sain freebieitä myös. Sitä se tuli minipuista. Thank you. That's cool. Thank you so much for support. Mä en saanut viime kerralla tätä näin. Oh. Joten oon iloinen, että mä ostaa toisen kerran. Mä oon käyttänyt tohon punttiin ehkä jo aika paljon. En tiedä mikä tässä on väki, musta onkin vaan tää kielisitystä. Mä sain kukaan. Ole hyvä. Silleen. Mä sain lisää pinssejä. Mun pinssi collection jatkuu. Mulla on liikaa keychainia. Meillä kävi vähän accidents. Mä vahingossa kaadoin täällä. Vähän sovellusta niistä tällä hetkellä. Mä vaan ärsyttää ihan hirveesti, kun sä oot tuttu hahmo. Voitko sä kertoa mulle, mistä sä oot? Genshin Impact, Shinsho. Totta kai. No niin, kiitos. Piti just kappia sut kuvaan. Se on kattonut sua eilenkin. Joo, mä näin sun kossin Loven Friendin kossin oikeesti. Mä voisin tänne kaminia, että mä voisin olla siellä kanssa helppoa. Oh my god. Mä olisin... Teidän kahden Friendin kuvasta, koska... Oh my god. Koska täällä on sitä jotkut, joilla ne munishippavat. Tää pausataan vaikka blogi. Tervetuloa. Me saatiin vihdoinkin uusi ihminen meidän blogiin. Niin se yksi tyyppi ei tullut niin. Makruusleita. Jos sä... Tiedätkö sä, mitä Jongjun näkee joka päivä? Silti näytäis hyvältä, kun sun tukka on ollut pois perukista. Mä näytän... Mitä sä näet? Kauneutta. Mä näen itsessäni märän koiran. Mun banksit. Tiedätkö miltä mä näytän? No. Kääriältä. Tämä vlogi on ollut kaoottista. Ainakin meidän takia. Toivotaan, että olette tykännyt edes jostain koista. Ja sanotaan kiitos iskälle, kun hän on vienyt meidät joka päivä Ouluun. Joka päivä Ouluun. Laitetaan kommentteihin kiitos iskä, kun olet vienyt meidät Ouluun 2 päivää peräkkäin. Ja viedä meidät takas vielä. Mä näytän jonkun mummolta. Tiedätkö sä... Kulta! Haluuks sä mitään kaapista? Otaks sä maitoa? Juokko sä laktoositonta vai ei? Anyway. Nähdään seuraavassa vlogissa ehkä, jos mä oon elossa. Bye!